Korjataan tässä videossa Scanian takapään jarruja. Homma alkoi sillä, että pyörät irti ja tossa mä herkistin noita takapää jarrukenkiä. Tässä hommassa vahingossa pääsi yksi jarrujousikin katkeamaan, niin se aiheutti vähän lisää työtä. Pyörät irti ja piti toi jarrukenkäkin ottaa irti tosta. Sekin oli vähän työmaa, kun oli pikkasen ruosteessa ja saatiin sitten kuitenkin lopulta toi jousikin laitettua sinne. Sitten alkoi noitten käsijarrun vaierien korjaaminen. Vanhasta vaierista katkaistiin päät laikalle ja sitten hitsattiin uuteen vaieriin kiinni. Tosta vielä vedettiin molemmille rummuille noin vaijerit. Sitten me alettiin täältä puolelta mustaksi auton vanteet, jarrurummut ja runkovanteet takaa. Laita vielä kommentti, että sopiiko tää musta tähän autoon vai maalataanko vanteet esimerkiksi jollain muulla värillä.